Eli tässä videossa esitellään markkinoille tuleva uusi vinkkkinäätäloukku Mega X nimeltään heti tappava rautaloukkuyhdistelmä. Ja tämä on rosterista valmistettu, Suomessa tehty. Ja minkin pyyntihän ei tarvitse enää metäskorttia, eli kaikki saa pyytää. Ja tämä on erittäin kevyt laittaa vireeseen, pystyy nuoret vanhat laittamaan vireeseen. Ja viritys tapahtuu seuraavanlainen. Käännetään lonkka auki. Pannaan syötti tänne perälle. Tässä vaan kannattaa katsoa, että syötti ei laita tuon varmistin vivun päälle. Ja tässä on automaattivarmisti, eli tämän kun laitetaan vireeseen, niin varmisti menee heti päälle. Eli nyt on syötti laitettu perälle, kansi kiinni. Ja täällä on lukolle paikka keulassa, niin on erittäin turvallinen. Ei pääse kukaan ulkopuolelle räpeitämään, eikä karhunkäpälät eikä mikään. Ja viritys tapahtuu seuraavanlaisesti. Kampi vain tähän. Ja erittäin kevyt laittaa vireeseen. Automaattivarmisti on nyt päällä. Ja nyt kun halutaan varmisti ottaa pois päältä, niin pipua pikkusen taaksepäin kevyesti. Täältä varmistin tappi. Pipu tämmönen nostetaan ylös ja käännetään kampi täysin alaseen. Nyt on loukku vireessä. Ja erittäin hyvin pyytänyt testeissä vinkkiä näätää. Ei kunnen loukku, jos on rosterista valmistettu. Lähdetäänpä laittaa vielä loukku pyyntiin. Vain odotellaan vinkkiä.